Tosi TV-ohjelmilla on tiettyjen ihmisten silmissä tietynlainen leima, että kaikki ei ajattele niitä asioita ihan niin kuin sillä tavalla, että se olisi hyvä juttu. Ja varmaan säkin saat aika paljon palautetta ja kaiken näköistä palautetta. Minkä tyylistä sieltä tulee? No, kyllä se on aika ristiriitaista vaihtelevaa, mutta sitten jotenkin, kun palautetta tulee niin paljon, mm. niin mulla on ainakin tullut vähän huono tapa, että sitä sulkee silmät niille niin kuin positiivisille, kun ne on vaan, ja sitten keskittyy jotenkin niihin negatiivisiin, mutta tämä nyt on taas tätä, että taas sen pitää tulla mun telkkariin ja menis nyt oikeisiin töihin ja mm. et tällaista. Mutta jotenkin mä rakastan, mitä mä teen, niin ei se niin kuin haittaa mua, jos jotain muuta ärsyttää. Mut niinhän se menee, että... Yksi negatiivinen vaatii vähintään kymmenen positiivista palautetta, että ollaan tasoissa. Että no yksi paha sana voi sit kaihertaa pitkään. Luetko sä ylipäätään noita keskustelupalstoja? No mä en tunne ketään, joka olisi yhtä sairas kuin mä, koska mä en jätä yhtäkään kommenttia lukematta. Oikeasti? Miten sä kestät ja pystyt siihen? En mä tiedä, kun jotenkin siis, kyllä tässä oli, tässä oli jotain päiviä sitten joku... Homma, ja mä luin tosi paljon huonoja kommentteja musta, että menikö ehkä kahteen tuhanteen niin huonoa kommenttia, niin siinä kohtaa, sitten sitä alkaa ehkä väsyä ja turtua, että no niin, et et, en mä ole näin huono ihminen, mm. mutta jotenkin en mä halua sulkea silmiä silleen, että mitä tietyt ihmiset ajattelee. Et mä haluan kyllä tietää, että en mä tiedä mikä siinä on, mutta, mutta ei, se niin kuin, ei se satuta mua. Mä lopetin itse keskustelupalstojen lukemisen muutama vuosi sitten. Oikeastaan sitten, kun ensimmäinen Temptation Island-kausi tehtiin. En mä oo sen jälkeen käynyt niitä lukemassa. Mä en edes tiedä, mitä musta kirjoitetaan, mutta jos sä oot lukenut ne kaikki, <coughs> niin onko sä jäänyt jotain mieleen? Hyvässä tai pahassa? No siis, ehkä tässä no kerrotaan ta... esimerkkiä, että minkä tyylisiä ne on, ne kommentit siellä. Siis nehän on ihan siis nimettömiä yleensä ja niillä ei ole mitään tekemistä sit todellisuuden kanssa välttämättä, mm. mutta mitkä on jäänyt erikoisimpina ehkä mieleen? No kyllä, siis kyllä, sekin on aika paha, että ne, jotka jää mieleen, on ollut negatiivisia. Että, mm. että sitten ne niinku, sit kun ne menee ihan niinku next levelille, niin sitten ne jää mieleen, että on mulle yksi semmoinen kävin vielä Facebookissa katsoa, kun hän oli nimellä ja hänellä oli lapsia ja tämä oli mies, joka toivoi mulle syöpää. Oi, <laughs> että, että. Tuota, et sit se on jotenkin se on joka jäi mieleen, että mä otin siitä kuvaa ja mietin, että sinä päivänä, sit, kun muu tulee syöpä, niin mä soitan sille ja kysyn, että se ihan... että oliko tämä nyt se, mitä niin. sä oikeasti halusit? Niin, ja sitten sit kun mennään perhejuttuihin, että et kun oltiin oltu tuolla Harkimoto-ohjelmassa, niin sitten mä muistan yhden kommentin, että, että, voisiko ne nyt kaivaa niiden isoisän vielä haudasta sinne ohjelmaan, niin mm. sekin oli jotenkin semmoinen, joka otti. Et se on enemmän sitten, jos se liittyy johonkin muuhun, tai mä mietin, että, niinku, että, se voi satuttaa mun perhettä, koska mä tiedän, että esimerkiksi mun isä on semmoinen, että se menee sitten lukea kans noita kommentteja. Mm. Niin se ehkä satuttaa sitten enemmän, jos mä no. tavallaan tiedän, että se satuttaa niitä. Radio.